pukki Marvin. Tule poika! Tiesin, että hänestä koituu harmia. Taivaan vallat! Korkeimman asteen noituutta! Tule kai! Nyt hyökätään! Lopeta! Mitä täällä tapahtuu? Jopa nyt jotain! Alaka sam! Siellä sinä vanha pukki olet! Mitä tarkoitit noitumalla koko talon? Auta minua, poika! Mitä sanot puolustukseksesi? Onko astiainpesu ja tuo lakaiseminen pahasta? Minä päätän, mikä täällä on oikein ja väärin. Sitä paitsi se on Artun työtä. Kuule, poika, jos aiot Lontooseen, sinun on parasta totella. Senkin, pukki, jos vielä tapaa sinut keittiöstäni, niin annan... Rouva, ette te tapaa. Hyvä ihme, hän hälisi. Totta tosiaan. Se ukkeli pitäisi ajaa pois linnasta. Ei. Voisi vielä noitua meidät kaikki, muuttaa meidät kiviksi. Ties mitä se vanha pahus voisi tehdä? Ei hän ole vanha pahus. Hän on hyvä ja hänen taikansa ovat hyviä ja jos vain jätätte hänet rauhaan... Tuosta saa 3 muistutusta lisää! Anna häntä korville, isä. Vaikka te ymmärrä jotain, niin ei sen tarvitse olla väärin. 10 muistutusta! Te laaditte säännöt, eikä kukaan voi sanoa mitään. Minä sen sanoit, poika. Sen sanominen pilasi mahdollisuutesi. Kai! Hugo on tästä lähtien aseenkantajasi. Kuulitko, Arttu? Hugosta tulee Kain aseenkantaja. Kyllä. Siinä sait sanomisestasi, mäkättäjä.